Antti Latikka, 100 metrin rintauinnin EM-finaalissa, hienosti kuudes tila. Mitä itse sanot uinista? No, ehkä se vähän parempi oli kuin aamulla. Se hyytyy vielä toiselle finstalle vähän turhan paljon, mutta ihan hyvä uinti sivulajiksi, että se, sen verran kun sitä on harjoiteltu sekaunnin ohessa, niin se sujuu nykyään ihan hyvin. Tämä oli toinen kilpailupäivä ja avauspäivänä pääsit jo maistamaan EM-finaalia. Nyt näytti siltä, että fiilis oli todella hyvin kohdallaan, kun lähdit uintiin, vai kuinka? Juu, fiilis on. Tällä hetkellä finaaleissa on tullut semmoinen voittaja-asenne, että sinne lähdetään voittamaan ja jännitys on jäänyt onneksi finaaleissa sellaiseksi useikaksi. Alkueristäsi aikasi parantui nyt finaalissa 20. 1:16.49 taitaa olla miehen uusi ennätys. Kyllä se taitaa olla. Se on ihan hyvä, että se parani vielä aamustakin. En tiedä teknisesti, mutta ainakin fiilis oli kohdallaan ja tuntui maalissa, että on sen kaiken saantanut. Entäpä tästä eteenpäin, mitä on luvassa? No, torstaina on 400 vapaa-uintia ja perjantaina se päämatka 100 selkäuinti, joka on tämän kisareissun oikeastaan se kohokohta, johon kaikki kiteytyy. Ja sitten vielä lauantaina 100 vapaata. Ja toivotaan, että siellä alittuu se minuutin haamureja. Kerro vielä tuohon päämatkalle 100 metrin selkäuintiin, mikä on tavoite? No, nyt näyttää siltä, että olisi ohuet mitallisaumat, niin kyllä varsinkin tänne tullessa on tullut se, että eiköhän sieltä mitalli olla tultu hakemaan, niin eiköhän se otetakin. Hienoa, hyvä kuulla, tsemppiä. Kiitos.